eli me ollaan täällä tänään Emman kanssa. Heissa! Meidän hiukset saattaa näyttää vähän erilaiselta kuin yleensä. Me tossa eilen yritettiin spontaanisti värjätä hiukset liilaksi, mutta ei mennyt ihan putkeen. Joo, ei. Kumpikaan ei saanut liiloja hiuksia, että näillä mennään, mut joo. Ja me kuvataan tänään Best Friend Tag, eli me kysytään toisiltamme kysymyksiä, jotka liittyy meihin itseemme, ja toisen pitää osata vastata niihin oikein. Mennään kysymyksiin. Aloita Sä- sä. Kysy sä Okei. okay. Nukuks mä ovi kiinni vai auki? Kiinni. Joo. Kysys mä nyt. Joo. Ota, kun mä valitsen mitä mä kysyn. Mä valitsin, mitä sä kysyt. Kun mä olin pieni ja meillä oli saksanpaimenkoira, niin mikä sen koiran nimi oli? Et sä varmasti nimen kertonut mulle! Olen, sä toisit kuvaankin. Apua, en mä muista. Oot sä mulle oikeesti voinut kertoa? Niin. Arvaa jotain. Onks mitään hajua? Onks se tyttö vai poika? Poika. Ja mä annan vinkin. Se nimi liittyy johonkin elokuvaankin. Mut se ei oo niinku sen elokuvan takia annettu se nimi, mut se... Lassie. Ei! Koiraleppa, minkä mä tiedän. Ei, en mä tiedä. Okei, sen nimi oli Nemo. Sä oot muuten oikeesti kertonut tän. Mä tiedän. Nyt mä muistan, että sä oot kertonut mutta en mä sitä muista Niin. aikaisemmin. Laskeks mä koskaan mun askelia, kun mä kävelen? Lasket. Niin laskenkin. Toi on Kysymystä helppo. kun- Koska mäkin teen niin. Kuinka vanhana mä lopetin jalkapallon pelaamisen ja kauan pelasin sitä? Sä oot pelannut jalkapalloa 9 vuotta ja Joo. sä lopetit 7-luokalla. Eli kuinka vanhana? Koska jos mä lopetin 7-luokan, niin se voi olla teet. Kun sä olit 13. Joo, oikein. Mikä on mun 3. nimi? Alina, Sofia, Evelina. Onko se Evelina? Joo. Okei, no sit mun seuraava. Silloin kun mä harrastin ratsastusta, niin käviks mulla koskaan mitään niinku semmoista haaveria tai semmoista? Ja jos joo, niin mitä? Siis sä oot kertonut tän. Niin Sä oot on. kertonut tän. Liittyykö tähän se, kun sä ratsastit myös keppihevosella? Ei, se ei liity. Joo. Mä en siis yhtään muista, mutta olisiko tippunut hevosen selästä? Joo, mut sit mikä muu? Miten se jatkuu? Mä tipuin naamalleni ja mulla oli... Mä menisin sanoa noin. Mut Susta mä en oli ollut verta ja varma. silleen. Okei. No sit on sun vuoro, ei mun. Mikä on viimeisin elokuva, minkä mä oon katsonut? No voinko mä sit tietää? Voit. Onko sä kattonut sen mun kanssa? Olen. Viime viikonloppuna Roopella se kauhuelokuva, missä oli niitä kiinalaisia ja puhelin soittoi. Mikä sen nimi oli? No en mä sen nimeä varmaan kuullutkaan. Se oli One Visit Call. No mut eiks toi laskettu? Ne oli joo, laskettiin, sä tiesit. Joo. Mitäs mä kysyn sut seuraavaksi? Mikä olisi ohjelma, mihin mä haluaisin osallistua sun kanssa? Niinku TV-ohjelma. Ota rahat ja juokse. Joo, se oli helppo kysymys. Okei. Ehkä me toteutetaan se sitten. Joo, sit kun me täytetään 18, niin Joo. sit meidät löytyy sieltä. Joo. Tee vai kahvi? Kahvi. Joo. Et sä pidä teestä. Ai niin. Se oli tommonen tosi helppo. Mikä on mun unelmatyö? Kiinteistövälittäjä. Joo, ja jäsenestä vielä eteenpäin. Kuuluisa kiinteistövälittäjä. Joo, kuuluisa kiinteistövälittäjä siihen vielä, että se olisi oma yritys. Niin. Joo. Mut se oli oikein. Joo. No niin, sit sun seuraava. Mitä kaikkea mä oon harrastanut? Sä oot harrastanut jalkapalloa jonkun Joo. ihan hetken. Sitten sä oot harrastanut tanssia. Joo. Toisenlaista tanssia. Niin.
miten... Mikä se nimi? Joku toinen tanssilaji. Semmoinen semmoset tossut. Baletti. Joo. Niin, baletti. No niin mä sanoin. Mm. Eli tanssi, baletti, jalkapalloa. Onko sitä Musta tuntuu, että sä et arvannut kahta viimeistä. kahta viimeistä. Joo. No voiko sä sanoa jotain mitä niin? Toinen liittyy siihen, mitä mä en todellakaan enää nykyään tee. Uimista. Joo. Ai niin, kyllä joo. Ja sitten... Mikä on... Savityökerhoa. Mä oon tehnyt saviastioita. Eihän tämä on soittanut kanteletta ja ollut partiossa ja harrastanut pari tanssia. Meillä on hyvät harrastukset, joo. Oh. Joo. Okei. No mun seuraava kysymys on, että mikä ääni ärsyttää mua ihan suunnattomasti, kun joku ihminen tekee niin? Mässyttää. No joo, sekin. Ja vielä joku toinen. Ihan ärsyttää. Mässyttämisen lisäksi. Se on se, mitä mä en tee, mutta esim. Sä teet. Ja tosi moni muukin tekee. Mä en. Ei mitään tietoa. Tai on varmaan tietoa, mutta Naksutteleminen, sormien naksuttelu tai niskan Niin naksuttelu. joo. Ihan ei kauhean. mulle edes tullut mieleen. Joo. Joo. Uskoks mä aaveisiin tai haamoihin? No sä nyt oot niin pimeä, että sä voisitkin. No en mä tiedä, uskoks sä silleen, että sä niinku olettelisit, että sun huoneessa lentelisi jotain haamoa. Niin. Mut sit taas kyllä sä voisit uskoa. Koska sä oot sään. Et usko. Osittain. No niin, mut sit Niin, niin, no, no, mut- kyllä tai ei. No okei, se oli sit oikein, koska Niin. suurimmalta osin en. Niin, mä tiesin tämän. Joo, sä tiesit. Sitten... miksi mä lopetin pienenä maidon juomisen? Ja kuin mä en niinku nykyään enää juo sitä. Apua, mä en tiedä miksi sä oot lopettanut, mutta sä et tykkää siitä. Se on niinku kaikki mitä mä... No mä ajattelin, no mä lopetin sen vaan, koska mä päätin lopettaa sen. Mut sit kun mä olin tarpeeksi kauan ollut ilmestään, niin sit siitä tulee niin pahaa. Mistä mä en pystynyt juomaan sitä. Niin sen takia. Joo. Tämmösiä helppoja kysymyksiä. Tämmösiä tosi helppoja, joo. Ihan perus. Kyllä. Haluanko mä isona naimisiin tai lapsia? Haluut. Tän hetken mukaan haluan. Haluut naimisiin ja haluat muksuja. Joo. Mut haluaisitko sä muksut ennen kuin sä menet naimisiin? Vai sit vasta kun sä oot naimisissa? Mä en osaa vastata sun kysymykseen vielä tässä Okei. kohtaa. No, onks tästä mun viimeinen? Joo. Sano 3 ruokaa tai semmoista juttua, mitä mä en ikinä voi syödä. Mitä mä vihaan. Hillot. No nekin. Maito. Mut onks ne ruokaa? On. Mut ruokaa. Siis niinku joku... Niin on hillot ja maito, niitä mä vihaan, mut siis niinku semmonen, missä voit vaikka tehdä jotain ruokaa. Niinku, kun hillokin on... Etanat. Joo. Semmoset ravut. Mut eiks noin niinku luokitella samaksi äyriäiset? No okei, äyriäiset. Joo. Itse mä oon sanonut mustekala, mut sekin on äyriäinen. En mä sitten enää tiedä muuta kuin äyriäiset. Sienet ja järvikalapihvi. No okei, joo, järvikalapihvi ei varmaan saa ketään muukaan täysjärkineet. Joo. Joo. Mut se meni sulku nyt väärin. No joo, nyt se meni väärin. Se oli niinku 1/3 oikein. Niin. Joo. Mut joo, meidän kaikki kysymykset on kysytty ja tää video oli tässä. Et Menkää tsiikaan mun kanava. joo, linkkaan sen tohon alas. Hei saa! Heippa!